Tervetuloa seuraamaan Iisalmen Ote ja Voima ry:n yhteistreenejä. Mikko, mikä on parasta otevoimailussa? Onhan tämä nyt niin matalan kynnyksen touhua. Eli isoin kynnys on kotiovella. Joo. Minna, Mitä? kelle otevoimailu sopii? Ihan kelle vaan. Mitä sä tutkit? Kuukauden otevoimahaasteet ja tuloksia. Hei Niko, mistä sä noin hienoja paitoja? Siinä on treenipalvelu. Kuules Anssi, Ei. mitenkä täällä pääsee harrastamaan otevoimailua ja voimailua Iisalmen Ote ja Voima ry riveissä? Laittaa minulle viestiä, vaikka me tutustumaan. Tervetuloa.